niin otetaan siihen mukaan seuraava vaihe eli askel. Me tuodaan ikään kuin kantapäätä viedään eteenpäin, toisen jalan etupuolelle. Joo. Se tulee tuommoisen puolitoista jalan mittaa toisen jalan etupuolelle, niin kuin paino siirtyy sille toiselle sukselle näin. Ja ei tarvitse tulla korkealla ilmassa, vaan ihan lunta pitkin paino siirtyy vaan sitten toiselle jalalle aina. Noin. Jos rupeaa liikaa ajattelee. Kävele vaan ihan reippaampaa tahtia. Kädet alhaalla. Noin, hyvä. Itse asiassa toi käveleminen oli niinku aika vaikea, kun piti tosissaan miettiä, että se kantapää menee ensin ja kädet ja kaikki. Vartalon asento tällä hetkellä on pysty. Te kävelette niin kuin pyydettiin kävelemään. Nyt lähdetään kallistamaan sitä ryhtilinjaa vaan eteenpäin. Vartalon eteenpäin kallistus tekee vähitellen kävelystä hiihtämistä. Eteenpäin vielä lisää. Musta tuntuu, että mä oon ihan tuon. Ja Janette, sama juttu. Etunojaa niin paljon, että tuntuu pahalta. Antaa tulla. Hyvä, kallistaa. Se tuntuu tosi paljon vakaammalta se koko meininki, että kun muistaa vaan pitää ne kädet siellä alhaalla. Ja nyt kun vähän niin kuin naurattaakin se, että kun nostin ne kädet niin ylös, niin ehkä se oli just se, mikä teki sit niin huteran olosta. Kiitos. Yksi elämä.